Joo, tää on kiinnostavaa. Täällä on paljon kommentteja. Hirveetä jeesustelua, yök ja vielä kerran yök. Mä oon törmännyt aika paljon tätä aihetta tutkiessani netissä tämmöiseen samanlaiseen asenteeseen. Kun mä googlettelin tuolta aktivismia, niin heti ensimmäiseksi tuli tietenkin Sini Saarela sieltä esiin. Ja aika moni juttu alkoi, että viherterroristi tai viherjihadisti Sini Saarela. Minkä takia aika moni ihmisistä poistaa aseestaan varmistimen, kun ne kuulee sanan aktivismi? Silloin ei ajatella, että ilman aktivismia tässä maassa ei olisi ikinä tullut 5-päiväistä työviikkoa, ei äitiyspakkauksia, ei maksutonta koulutusta, sanan tai minkään muun vapautta tai kaikkea sitä, mitä me nykyään otetaan itsestäänselvyytenä. Suomi siis ei olisi itsenäinen, hyvät ihmiset, ilman aktivismia. Eli pitäisikö tämä käsite jollain tavalla uudestaan lanseerata nyt? Kaapata niin, takaisin. Niin. Se sisältää monta eri asiaa ja sen takia on erittäin tärkeää, että puhutaan niistä eri kulmista. Myös arkivisti nimimerkki lähettää yle.fi kautta puhe shoutboxissa terveisiä, että arkivismi taas on sellaista arjen aktivismia, kuten sitä, että käyttää joukkoliikennettä, vaikka olisi varaa ajella autollakin. Herra Jumala. Niin, se on arkivismia, mutta artivismin teemassa meillä on kehissä tänään siis Jani Leinonen, kuvataiteilija, joka äsken kertoi Hunger King-projektista Budapestissa, joka oli suunnattu aktiona sekä kulutushysteriaa että Unkarin erittäin tiukkoja lakeja vastaan, jotka kieltävät siis kodittomuuden ja ruoanjakelun köyhille. Mitä siinä sitten tapahtui? Tuliko sinne porukkaa? Te jaoitte siis Hunger Kingissä, joka oli täydellisen pikaruokalan näköinen, mutta siellä ei tarvinnut maksaa mitään. Mehän oikeastaan vaan tälleen mielenosoitusmaisesti tarjottiin siis, eli me rakennettiin siis ravintola, jonka nimi oli Hunger King, ja me tarjottiin näille kodittomille mahdollisuus olla siinä kadulla, eli jonottaa niin kuin vapaasti, koska kuluttajana ne saa jonottaa siellä, ja poliisi ei voinut tässä tapauksessa tehdä mitään. Ja sitten päivän päätteeksi ne sai palkan siitä jonotuksesta, joka oli siis Unkarin minimipalkka siitä tuntimäärästä, mitä nyt oli siellä jonottanut. Mutta tietenkin ehkä se tämä oli vaan tällainen niinku, just mielenosoitusmainen ja paljon huomiota saanut ja keskustelu herättänyt jono sitten, että kaikki muut pääsi siitä vierestä sitten punaista mattoa pitkin ohi tänne tilaa, missä oli sitten vähän infoa tästä Unkarin tilanteesta. Jeesusteltiin siellä oikein kunnolla, mutta sitten netissä meillä oli sitten, hauski juttu oli siis se, että meillä oli sitten siellä tällainen Twitter-fiidi, joka siis kertoi tästä projektista, mutta siellä kun ihmiset saattoi lähettää suoraan hallituksen ministereille ja hallituksen edustajille sitten twiittejä. Ja mehän saatiin sieltä niin kuin 10 000 twiittiä lähteä aika äkäseen. Ja niin, 10 000 twiittejä ja kansainvälistä huomiota muun muassa Guardian-lehti kirjoitti useiden muiden kansainvälisten laatulehtien ohella tästä hankkeesta. Joo. Että mä huomasin, että teillä on tuollainen niinku aika samantyyppinen hyvin toimivaksi todettu systeemi tuossa teidän hyvinvointivaltion kummit nettisivuilta. Mäkin sieltä jo laitoin Laura Rädylle twiittiä. Ja Rätykin jossain vaiheessa vastaa. Niin, terveisiä sinne vain. Aika usein puhutaan siitä, että mikäs tässä nyt on sitten, että okei, että syntykö keskustelua, että mihin tämä sitten vaikutti tämä tämmöinen hanke, että olisi tässä nyt mitään hyötyä. Että semmoinen kyyninen asenne on aika normaali reaktio. Mitä jäi käteen Hunger Kingistä tässä vaiheessa? Siis meillä on hirveän korkeat tavoitteet. Me yritettiin saada lakimuutosta aikaiseksi tai jos jonkinlaista muutosta systeemiin, mutta epäonnistuttiin surkeasti tässä tavoitteessa. Et kyllä me saatiin siis paikallinen media puhumaan asioista ja isot keskustelut lähti liikkeelle ja kansainvälisesti myös ikään kuin painetta sit sinne hallituksen suuntaan. Ja kyllä se, siis kyllä me tiedetään, että hallituksessa oltiin raivoissaan tästä niin sanotusti diplomaattilähteiden kautta saatiin viestiä, mutta mä kanssa rakastan konkretiaa, että mä aina kysyn, että mikä nyt auttaa ja millä tavalla, että kyllä tässä niin kuin joutuu ehkä vähän läpikäymään, että mitä tästä oikeasti on jäänyt käteen muuta kuin sen, että saatiin vaan keskustelua aikaiseksi ja ehkä
moni saattoi sitten tutustua tähän tilanteeseen sielläkin pikkasen paremmin. Mutta eikö se ole tärkeää nimenomaan, että saadaan edes keskustelua aikaiseksi? Kyllähän se jossain tulevaisuudessa voi sitten kumuloitua tosi paljon isommaksikin asiaksi. Siis totta kai. Siis kyllä mä uskon mielipidevaikuttamiseen, mutta kyllä mä oon tehnyt niin paljon projekteja, jotka on sitten kuitenkin aiheuttanut tosi paljon keskustelua, niin olisihan se hienoa saada aikaiseksi niin kuin jotain konkreettisia muutoksia tyyliin, että olisi jotain kansalaisaloitteita. Musta no se on vähän, näissä projekteissa on tietenkin aina toivoa, niin kuin jokaisessa kansalaisaloitteessakin on, mutta sitten kun ne sieltä hallinnon puolelle tyrmätään, niin kuin jokainen näistä kansalaisaloitteista on tällä hetkellä tyrmätty, tai ne ei ole liikkunut mihinkään, niin kyllä se tietenkin turhauttaa aika monia. Niin, kansalaisaloite on muuten erittäin hyvä teema keskustella lisää myös illan TV-lähetyksessä, Doc Ventures, siis Yle TV 2:lla kello 21, elokuvana The Yes Men Fix the World. Kaksi yhdysvaltalaista aktivistia pistää aika hauskalla tavalla kapuloita systeemin ja erilaisten kuspäiden rattaisiin. Tästä teemasta, konkretiasta ja saavutuksista voitaisiin keskustella lisää hetken kuluttua, nimittäin myös perinteinen Doc Venturesin radiolähetyksen osuus, jossa poliittinen kirjeenvaihtajamme ottaa elävän, eli live-raportin suoraan tänne studioon, on ehkä aika ottaa paikkansa juurikin nyt. Eli siellä on tohtori Lahdenmäki kenties jo valmiina raportoimassa, poliittinen kirjeenvaihtajamme. Halo, onko tohtori Lahdenmäkeen saatu yhteys? Kyllä tunna. Mä olen täällä, missä valta on, eli eduskuntatalolla tässä jyljellä portailla. Ja nyt kuitenkaan en ole kiinnostunut tuolla paraikaa käynnissä olevasta suuren valiokunnan kokouksesta, vaan vaihtoehtoisesta vaikuttamisesta täällä talon portailla. Nimittäin nähtiin kuukausi sitten, kun 500 aktivistia vastusti Israelin lukuisia siviiliä lapsiuhreja vaatinutta hyökkäystä Gazaan. Niin, arvostus heille, jotka viitsivät yrittää, mutta ei jotenkin kuulosta paljolta. Tohtori, onko tollaisella kansalaistoiminnalla Suomessa joskus muka pystytty vaikuttamaan kansainvälisiinkin kysymyksiin? On. Siis hyvä esimerkkihän on Etelä-Afrikan apartheidin vastainen kansainvälinen liike. Suomessa auto- ja kuljetusalan työntekijäliitto, eli AKT, pani vuonna 1985 Suomen ja Etelä-Afrikan välisen tavaraliikenteen kokonaan poikki. Se vaikutti lopulta Suomen hallituksenkin toimiin, ja vaikka tällaiset pakotteet on aina hidas vaikuttamiskeino, niin Etelä-Afrikan tapauksessa ne lopulta kyllä osaltaan vaikutti siihen, että apartheid sitten lopulta kaatui, kun ensin taipuivat hallitukset ja sitten Otto Donneria lainatakseni pankkiirit katumaan kai ryhtyivät kauppojaan. Aivan. Rotusortohallinto romahti painostuksenkin myötä, mutta Doc Venturesin poliittinen kirjeenvaihtaja tohtori Lahdenmäki, olisiko nykypäivänä mahdollista jollain vastaavalla tavalla saada esimerkiksi Israel noudattamaan YK:n päätöslauselmia? Niin, jos just tarkoitat tällaista kansainvälistä solidaarisuutta, niin kuin tässä Etelä-Afrikankin tapauksessa, niin jossa siis ammattiyhdistysliike muun muassa oli keskeisenä vaikuttajana, niin Suomihan on Israelin suhteen siten erityisessä asemassa, että Suomi on vuosikymmenet vienyt sinne aseita, ja suomalaisia aseita valmistetaan lisenssillä myös Israelissa. Eli nyt periaatteessa voisi ajatella, että vaikka joku metalliliitto voisi panna Israelin boikottiin, ja tietysti AKT on aina vaikutusvaltainen, mutta AU-liike on riippuvainen jäsenistään, eli siitähän jäsenistä se on kiinni. Niin mikä sitten estää tällaisen tapahtumisen nykyään? Siis miksei esimerkiksi ammattiliittojen jäsenet ja johtoa ja suoran toiminnan tukea maailman sorretuille? Suomessa aktivismi on musta vielä marginaalisempaa kuin monessa muussa Länsi-Euroopan maassa, mutta samalla sitten yhteiskunnassa korostetaan nykyään koko ajan tämmöistä yksilön vapautta, ja sillä tavallaan saadaan myös huijattua tällaiset joukkovoimaa vaativat asiat, että ne onkin niin kuin tavallaan tämmöisen yksittäisen kuluttajakansalaisen vastuulla, joka ei sitä vastuuta pysty kantamaan. Mutta sitten tässä apartheid-Israel-vertauksessa on kyllä vielä sellainen seikka, että sellaista yksimielisyyttä kuin apartheidin vastustamisessa oli aikoinaan, niin on vaikea kuvitella mihinkään nykyiseen tilanteeseen.
Ja sitten valitettavasti näissä Gaza-miekkäreissä on nähty, niin se on ollut mukana myös tämmöisiä antisemitistisiä kusipäitä sitä asiaa sotkemassa. Tässä siis raportoi poliittinen kirjeenvaihtajamme tohtori Ari Lahdenmäki suoraan Eduskuntatalolta. Kiitoksia.